DJ Kieminen, Adam Den Kuir ensimmäisellä osuudella ja ensimmäiseen vaihtoon tasaisissa merkeissä. Suomi saa ensin kapulan ja viestiä vie nyt Otto Aaltoissa. Tänään täällä satasen voittanut ja Suomi johtaa. Kolmannelle osuudelle Miikka Elis. Ja Suomi on erittäin hieno vaihto tullaan Suomen johdossa ja nyt tullaan Anttarin matkaan. Suomen Anttarina Viljami Kaasalainen saa kapulan näin. Ja viestissä. Ja vielä yksi viesti jäljellä tuolla Olympiastadilla 4 kertaa 400 metriä. Epävirallinen voittaa 41.53. Liekeissä